No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on Long Darki klapaa täällä ja nyt lähdetään pelaamaan uutta peliä. Pelistä on mulla sen verran vaan tietty, että tämä on selviytymispeli. En ole ikinä sen verran niin kuin sen enempää sitä pelistä kuullut. Tiedän, että aika suosittu peli niin kuin silleen. En ole mitään gameplaytä kaatunut ikinä, eli tulen olemaan ihan pihalla, mutta yksi toive kaikille. Elikkä niinku spoilatko mitään niinku mulle semmoista, jos tiedätte jotain, ihan pitääkö se omana tietonanne, ellei minä pyydä sitten apua. Hetkinen. Vaeltaja uusille kokeneille pelaajille. Jota kiinnostaa pohdiskeleva tutkiminen, okei. Viljelemät hyökkäävät vain ärsytettynä. Etelläkö ja villieläimiä, okei, se on hyvä. Tasapainossa tutkimissa selvitymiskokemusta viljelämiä on harvassa, mutta ne voivat lähteä peräsi. Okei, aina ne lähtee peräänkin, hui saakeli. Tämä on sitten liian vaikea tämä, kun mä ihan niinku aloittelin, ja tämä on vielä vaikeampi. Otetaan vaikka tämä matka, eli eläimet lähtee perään, on harvassa. Nuo on haastavia, ja resursseja on runsaasti, enintään 4 aktiivista saavutusta, okei. Voi, nyt pelottaa. Ottaa mappeja, rantatie. Mikä on paras mappi? Ei mitään tietoa. Turvesuo, tämä näyttää hienolta. Rämeen alue, jota halkoo rautatie. Heikot jäät. Ai, tuonne jäihinkin voi tippua niinkö. Huhhuh. Nyt kyllä niinku oikeesti vähän niinku alkaa kuumottaa. Ihan teille uusille pelaajille, okei. Tässä, niin kuin, tässä mapissa on kaikki tasapainossa aloittelijalle. Yhteys rantatiehen. Okei. Eli varmaan lähdetään tänne, koska tämä nyt niin kuin, vaikuttaisi niin kuin, vähän, että minä niin kuin, olisin tuolla kotona niin parhaiten. Nimeä hiekkalaatikko. Lapaan hiekkalaatikko. Aha, ei käy. Hiekkalaatikko. Joo. Elikkäs, tästä se lähtee. Pelihan on niinku, en tiedä onko miten vanha. Ei kyllä ihan uuskaan oo, eli toivon mukaan tätä kiinnostaa tämä. Koska niinku pyysin ehdotuksia. Tämä oli se voittaja niissä ja itekin niinku tästä on kiinnostunut silleen, tämä niinku selvitymispeli on. Silleen tämän pelin teema sopii kyllä minulle aika hyvin. Mutta joo. Oi, onko senssi, onko kato, sen pitää muuttaa, ei. Tää. Nyt pitää, mistä mä pääsen tonne valikkoon. Täältä, asetukset. Ohjaus. Miireen herkkyys asettaa vaikka 10. Tähtäyksen herkkyys vaikka tuohon, katsotaanpa nytte. Onko niinku... No, vielä on kyllä vähän... Ihan pikkusen liian korkee. 8, 10, nuin. No nytte. Okei, eli tuolla jossain luolassa ja mitä läpi pelissä pitää tehdä, niin en kyllä nyt niinku... En tiedä, mutta lähdetään ottamaan selvää. Varmaankin selviytyä täällä talvisessa maisemassa. Toivon mukaan nyt nuo kotkat ei hyökkää kimppuun. Nuo on varmaan haukkoja. Tuolla alalla on sprintti. Nappi täytyy epässä käyttää. Oi, täällä on... Kuollu elukka. Jäätynyt tuhottu. Ei voi käyttää paljon käsiä, eli tähän tarvittaa hanskat. Täällä jää meidän jäljetkin, okei. Okei. Tätä ei voi käyttää, niin. Selvä homma, no lähdetään eteenpäin. Ikku. Ota. Oksa. 10 minuuttia, kaloreitakin, aijaa, että mä oon näin vaikea, se kaloritkin lasketetaan, voi. Nyt on paha peli. Otetaan tosta, voi toista tikkua ottaa, voin. Nyt kerätään tikkuja. Tuolla alalla nähdään tuo sydän, se on meidän varmaan tuo HP-määrästä on silmä vai mikä tuo on, vesi ja kun tuo janoo. No tuo eka sitten niinku tuo lämpöpalkki, se ei saa laskea liikaa, muuten tulee hypotermia kuollaan. On kyllä nyt niinku, nyt on paha. Niinku tämmönen ihan
ihan kokonaan uusi peli, mistä en tiedä yhtään mitään, niin on niinku aika silleen haastavaa. Mutta joo, haastatettu vasta, että lähdetään sitten selviytymään täällä. Eli tässä niinku nähdään tämä kalorien määrä, terveydentilaa, levätyt tunnit, maailman tutkittu, saadut vammat, ei muistinpanot. Oh. Miksi tämä on näin vaikea tämä valikko? Eikö tällä niinku meillä näköjään... Joo, tällä niinku nähdään, että päähine puuttuu, ukko on ihan ruvella ja... Kengät onneksi on ja... Lukaat, onpa kyllä, onko valikko on kyllä ihan kyllä perseestä. Tämä jos saattaa käyttää vielä. Ei vaivoja, hyvää. Repussa on antiseptiä. Eli haavojen puhdistamiseen hyvä. Onko tämä sitten... No. Merkki valo, hyvää. Sitten on myyslipatukkoa, ompelutarvikkeita, okei, okay, peruslääkettä, palonesettä. Joo. No. Tuli tikkuja, sideettä, sytyken nippu. Tämä on tikkuja, mitä on kerätty, kipulääkettä, kerrystölkkejä. Joo. Meillä vaan tämmönen tuulitakki, eli mitä puuttuu, meidän talvitakki, joo. Ja nyt on tässä ongelma, että mitä mä tällä teen oikeesti. Mulla on hypotermian vaiva nytten jo. Tai että on hypotermian vaara, mä kuolen tänne nytten jo niinkö. Osiin purkamista tarvitaan retkikirves. Tutkittava nyt tämä tästä. Mätästimulantti. Okei. Okay. Kivarin patruna, voi voi. Kivarin puhdistussarja. Okei, okay, sekin on tommonen vaikea, eli sitä pitää niinku... Huolta, tämä on tämmönen armeijan päiväpakkaus, tämmönen ruoka. Valmis syötävä. Mutta niinku... Nyt tämmössä... Mulla on paleltumisvaara nyt. Ei saakeli. Pitäis niinku miettiä, miten mä saan tuleen tehtyä. Ihan oikeesti niinku... Ihan tälleen by the way, mä tarvin tulta, et mennään tänne... Onkohan niinku täällä lämmintä täällä sitten? Onko nyt niinku tämä meidän koti, missä me pitää olla? On kyllä aika paha, kun meillä on nyt kylmä ja mä nyt... Päässyt peli edes aloittaa, mä ihan jäässä täällä, kun tulee paskaa. Ei oo kiviä. Mä oon täällä elämän paskaa, no se sun niinku se lämmittää, tai ei lämmitä, mutta niinku... Tää voi käyttää sytykkänä tässä silleen, tiedätte kyllä. Joo. Elikkääs. Täällä ottaa taitoja. Meillä on niinku, mikä niinku meillä on jäätymässä? Käsi... Käsi ja tuo... Torso on meillä jäätynyt, eli... Joo, meillä ei ole hanskoja. Joo, nyt on kyllä oikeesti tämä niinku... Vähän liian vaikea peli tälle alkuun. Mä saan olla 10 kertaa, kun mä pääsen alkuun. Niitä voi pudottaa, hyvää. Eikö miten mä nyt saan tänne... Oikeesti niinku... Pelkä reppu. Oosta. Sytytä tuli nelosta, sytyttää tulee, okei. Okay. Joo. Elikkäs. Nytten. Noi. Nyt käytetään... No okei, okay. Sytyttää tulee tuohon, no niin. Alkaa savua tulla ja tulikin tuli, kyllä. Elikkä nyt meillä on tuli. Selvittiin ensimmäisestä vastoinkäymisestä kauhtomalla ohjeita vähän, niin... No niin. It worked. Se toimi. No yllätys. Ja niinku... Miten tää nuotio pitää sitten ylläpittää? Sammuuko se itsestään vai? Kuvan kaapas, pikalataus. Ulota haukutin. Se kun syötti varmaan, okei. Okay. Peissi ja ympyrä valikko. Mikä se on? Eikö tätä voi syyväkin? Okei, niin totta kai.
navigointi, leiritoimet, ensiapu, tilaa, juo. Ja meillä on janokki kohta. Eikä mä nyt täällä saa niinku, mistä mä sain vettä. No luntahan voi sulattaa jossain kupissa, mutta... Nyt on pahaa oikeesti. Tässä on niinku tämmöstä haastetta, että pitää kai miettiä, mitä mä teen, kun mä oon niin hukassa täällä. Mennäänpä makkaamaan tähän tulleen. Joo. Eiköhän tämä auttaa sitten mitään. Onko meillä asseita? Meillä on kiviä. No niitä voidaan sitten eläimiä heitellä. Okei. Jos karhu tulee, voidaan tappaa kivellä karhu. Meillä on sitten kaksi. Joo, meillä on kaksi ruokaa, mutta nyt tämä kannattaa käyttää, koska tuolla niinku näette tuolla tuo ruokapalkkihan selvästi. Tuo mahalaakkuva mikä onkaan. Joo, ei syvän mitta, sitä pitää säästää tätä ruokaa. Entä sitten tuo... Millä on paleetunut tänne? Millä näköjään on ihan... Ihan punaisella, okei. Vaara niinku 9%. Tuntuu kuin niitä on 4 astetta vaan lämmintä, okei. Hiukkoa vähän, hyvää tuolla näkyy kalori... Aha, se kalorimäärä niinku tippu sä koe, okei. Hyvää, janot on levännyt. Ollaan kohmeessa, okei. Nyt tässä pitää afkia näköjään. Vähän niinku ehkä oman niinku makkuun tuoda hittaa tämä ukko lämpee tässä. Kuitenkin meidän pitää, kun tuonne kohta lähtee ulos, niinku... Miehtimään kaikkea tavaraa. Syvä löytää jotain ruokaa, tai no vesi on aika tärkeä löytää. Hanskat. Parempia vaatteita. Ja niinku mitään kaikkea tätä voi löytää, käyttää metästä. Ruokat meillä ainakin alku on hetkeksi, ei tarvitse sitä nyt murehtia. Nyt tuo nuotio niinku... Sekö hyytyy tuohon nyt? Lisää polttoainetta. Okei, tänne voi... Okei, hyvä. Tänne voi laittaa tätä puuta. Näin. Tosi niinku hyvin tehty tuo, eli... Nuotio sammuu, niinku se pitääkin. Ja tuonne voi noita tikkuja lisätä niinku mielinmäärin. Nyt tuo niinku nousee tuossa tuo lämpötila, okei. Joo. 27 minuuttia on varmaan päällä. Ja onko nyt täällä 7 astetta, kun täällä on lämmintä? Täällä... Tai mitä tuo tarkoittaa? No okei, tuon vaara parantunut, eli ei voi ainakaan ihan vielä kuolla hypotermiaan tai saada mitään vammoja. Hyvä homma. Täällä sitten voi ruokaa, soihdun voi ottaa tässä vesi. Joo, se voi niinku... Eikö meillä on täällä tölkki? Laitetaan 0,5 litraa sulannutta lunta siihen. Tuo on tosi hyvä, että meillä on tuo tölkki. Mä unohdin tölkki. Mä tosta voin niinku keittää lunta juomavetenä. Sehän on niinku lämmintä, se vähän piristää kuin lämmintä vettä. Se ehkä saattaa mennä lämpöäkin nostaa. Tässä kai niinku pikkuhiljaa oppii. Niinku mä sanoin, että en tiedä pelistä mitään, niin mä saattaa alkuun näyttää, että mä oon ihan pihalla. Mutta tämä kuuluu asia, että uusi peli, niin mä haluan oppia itse nämä jutut täällä. Etenkin se ottaa semmoisia, että mä teen ihan väärin kaikki, niin sitten voi ottaa sanoa, että mikä nopea ottaa tätä juttua, niin... Esimerkiksi nyt mä tulen kanssa, niin... Voiko tää niinku mitenkään nopea ottaa hirveesti? Mä pitääkö tätä ottaa oksia hakkeen? Meillä kuitenkin ei ole kirvestä. Se on huono homma. Uraosiin, okei, tuossa saa 3. Taas on meillä vaan... Mitä helvettä, tämä ukko ihan kuollut taas. Ne voivat täällä tehdä mitään, kun mä kuolen samalle tänne ulos. Nyt tuo ukko kyllä on ihan kuolemassa, ei voi... Oi oi, variksen sulka, jes. Tuo lämmittää meitä niin saakelisti. No niin, kyllä. Eikö mä oon niitä vaatteita päällä nyt? Onko se nyt oikeesti totta? Mulla ei ole vaatteita päällä. Voiko se olla mahdollista? Ne on niinku jäänyt... Ne on mun repussa, mutta ne ei mun päällä. Se on ukko tuolla alaiset tuolla ulkona. Voiko se mukaan niin olla?
vettä vähän ihan kahtoo tällä, että ihan niinku... Kyllä ne täällä päällä on. Ota pois, kyllä. Eli päällä ne on, eli ei ole alasit täällä ulkona kuitenkaan. Nyt on pääkki ihan paleltunut. Niinku tämä on. Huppari, sitten meillä on tämä tuulitakitsa päällä. Harku tästä lämpökerrasto. Tämä ukko tonne jäätyy ulos, vaikka tullaan niinku 3 astetta. Joo. Nyt on jotain semmoista, mitä mä en tuossa hommassa tajua. Todellakka, mä olen vähän niinku hukassa nytte. Tämäkin niinku kulunut, eli tähän tarvitaan kangas, tämä voidaan korjata. Korjassa tuo aloitteli ja korjassa vain 40%. Tästä saisi kankaan tästä. En tiiä. Ota pois. Meillä ei housuja. Nyt tätä saa varmaan ne... Ei, mitä mä saan takaisin nuo housut? Ei. Pue päälle. Nui. Tähän niinku saa 4 kerrastoa. Se on hyvä. 2 pippoa, kun tähän saa. Lisää varusteet. On kyllä jännä juttu, mä niinku... No täällä kai jäässä. Niin jäässä, että ette uskokkaan. Voi ottaa ulkoa hakkea puita, niin mä samalla jäädyn matkalla ja... Voi voi voi, oi oi oi, mä lähden kuole siihen tulleen. Onko täällä jotain salasta? Ei taida olla. Oi oi oi, menikö jalka katki ja... Shit. Oi! Holy shit, that's hot. Joo, palovammoja. Mikä se mitta? Katsotaan, tuliko ne... Onko ne minkälaisia? That hurts so much. Vakavia palovammoja. Ei oo totta. The pain. Nyt pitää niinkohan kahtoa nuo lääkkeet. Nyt pitää saada jotain droppeja oikeesti. Otetaan sitä... No en mä sitä käyttänytkään. Mikä nyt oikeeseen kätteen kipuu lääke, mikä meillä paloo. Reppu mahtuu 30 kiloa, meillä 7 kiloa. Se on hyvä, että tuolla näkyy tuokki. Saanko sitä sitten joku sitteen laitettua? Ei tuo toki tuohon... Ainakaan ompelutarvikkeita kyllä tarvita. Merkki valo ei. Tämä on vaan hätätapaus, ei meillä ei hätää juu vielä. Tässä on tuo haava puhistaa. Näköjään kannattaa. That didn't work. Aha, se ei toiminut sitten. No niin, siinä meni... Meni kyllä desihukkaan tuonne nyt. Oi voi voi. Ne on kivarin laatikko tuo. Vaara on niinku hoidettu tuo hypotermia vaara. Tässä voi tehdä nuolia, hyvää. Toimii, mutta miten mä saan tuon haavan nyt hoidettua? Mä laitan mä sitten tuohon nyt ja sitten kyllä se varmaan pitää laittaa siihen. No, nyt se on parantunut, okei, eli side. Laitetaan piili sitä talteen. Miksi mulla on se kädessä nytte? Niin meidän varmaan tuossa asiassa on tehtyä jotta. Sytykettä ei mitään. No nyt on sytyke. No voi. Tuli, sytyke ei mitään. Mullahan on sytyke, mitä mä saan sytykkeen taitettua tuohon. Tämä on niinku valinnan, että mä palon sitten okei. Meillä on 3 tikkua. Meillä on täällä joku sytyke ollut täällä repussa. Tämä, ei tämä ko... Nyt on niinku vähän... Meillä on makuupussi, okei. Kiva nähdä tämäkin tähän jakson loppuun, että makuupussi on meillä. Tulitikut, paloneiste, ompelutarvikkeet. Eli ikään, sit meillä ei ole sytykettä ollenkaan, niinkö? Joo.
Varmaan aika paras tapa mennä makuupussiin nukkua, niin mä saan niinku lämpöistä kautta noppeet ehkä. Tuo on ihan turha vielä. Joo. Se on paha homma. Mitä hittoa mä tällä hiilellä teen täällä? Mutta on vesikin tuossa juomatta. Se ei nyt säkään juonut. Oliko se nyt in vaan se kuitenkin... ...se pullo tänne. Joo, kyllä. No jaahas. Eikä on se tyhjä tuo. Joo, tämä on kyllä aika vaikee niinku tälle aloittelijalle voin myöntää sen. Mitähän mä nyt painoin? Joo. Jos nyt mennään tähän niinku nukkumaan, testataan kaikki, niinku mitä voi jää. Käytä. Noin. Kuluttaa vaikka 5 tuntia tuossa alaa. Kun nyt nähdään meneekö tuon hypotermia niinku nollaan vai? Joo. Elikkä siinko... Tuli vissiin... pahin virhe tehdä, vaan kun niinku tallennus. Kuoliinko minä? Joo. Mitähän muuten oikeesti tapahtui? Niinku mulla niinku tuonut saveen pilalle, kun mä menin nukkumaan pimmeessä. Menikö mulla henki siinä sitten? No näköjää. Joo, mä kyllä arvasin, että niinku pimmessä nukkuu. Tai niinku ilman nuotia joo. Tähän on niinku kylmä tottakai, mutta jos on lämmin makuupussi, niin se lämpö pystyy sisällä, niin eihän pitäisi kyllä niinku kuolla siihen, mutta... Joo, vähän on nyt niinku paha tilanne, koska peli on hyvä, mutta kun ei niinku oikeastaan nyt niinku tämä homma sille järkevästi etene. Mutta ulos ei pääse, mä kuolen saman tien, nuoti on hidas. Mutta joo, lähetän seuraava haasteeseen sitten kohta, niinku ensi jaksossa. Joo, tarvitsee ottaa haasteetakin ois. Ainoa tapa on selvitä päivästä toiseen ja peli päättyy vain kuolemaan, eli niin, minä kuolin varmaan tossa. Kyllä, otetaan tämä niinku vaeltaa sitten ensi kerralla. Niinku... Vähän niinku tämmönen tutorial tyyppinen. Varmaan hypotermia on paljon pienempi sun muut. Joo, aloitetaan tämä ensi kerralla. Tämä oli tämmönen tutustuminen tähän peliin minun osalta. Se meni varmaan aika huonosti. Sain kuitenkin nuotion ja... sitten kuolin. Yllätys, yllätys, mutta joo. Kiitos kaikille. Jatketaan huomenna paremmalla menestyksellä. Se on morjens.